Koko purjelennon kurssin suorittaminen, jos sen tekee yhdessä osassa, niin se on 3 viikkoa. Ja sen jälkeen lennät yksin. Et se ei ole sen kummallisempi juttu. Sen 3 viikon aikana voidaan käydä myös teoriat läpi. Se, mikä on ollut nyt meillä käytössä, mikä on ollut ihan hyvä tapa tehdä sen, niin teoriat käydään talvella. Eli siinä kevät-talvella niin pidetään teoriakurssi ja sitten kun kesällä niin vaan lennetään. Siinä 3 viikossa niin ehtii hyvin sään niin salliessa, niin ehditään hyvin päästä yksinlentovaiheeseen. Aika paljon kysymyksiä tulee, että toi on pakko olla hirveän kallista tämä lentäminen. No, se ei oikeasti ole hirveän kallista. Että sitä voi verrata ihan suoraan normaaliin harrastuksiin, kuten jääkiekko ja laskettelu. Kannattaa aloittaa lentäminen kokeilemalla. Eli meillä on tämmöinen tutustumiskurssi, joka on 2 lennon pituinen. Hinta on muutama satanen. Siinä käydään pikkasen teoriaa läpi ja kerrotaan, että mistä purjelennosta oikeasti on kysymys. Kurssin kun on läpäisty ja saa lupakirjan, ensimmäiset yksinlennot lennetään 2-paikkaisella koneella. Sitten siirrytään 1-paikkaisiin koneisiin, joka on sitten huomattavasti suorituskykyisempiä ja mukavampia lentää sitten muutenkin. Semmoinen luonnollinen polku tästä eteenpäin niin kuin lentämisessä voi olla matkalento tai jopa taitolento. Sitten kun kokemus karttuu, niin sä yleensä haluat lentää vähän pidemmälle kuin vaan kentän ympäri. Ja tätä nimenomaan meillä on ollut, joka kesä meillä on tämmöinen leiri kuin Fly Out-leiri, mitä me kutsutaan täällä Nummelassa, jolloin pistetään kokenut kaveri lentämään yhtä konetta ja sitten seurataan toisella koneella häntä. Hän kertoo, että tuu tänne, täällä on hyvä nosto ja sitten lähdetään seuraavaan ja hän vie läpi tämmöisiä matkalentoja haluaa.